Orgamon! Sori vaan, mutta en ole teidän ruokaanne. Minä tuhoan nuo valitut lapset. Varsikalat! Mitä nämä ovat? Hei, lopettakaa! Pois! Keisarin nyrkki! Tuota minä epäilinkin. Ihan uskomatonta! Keisarin nyrkki! Kui harppuunat! Mitä selkään joe? Minä en päästä teitä menemään. Ai, mihin olette menossa? Tulkaa takaisin. Hui. Minähän uppoan heti kun alasin. Anna toinen mahdollisuus. Ole kiltti. Tietenkin. Annan sinulle toisen mahdollisuuden. Ruumiini osana. Kuoleman kynneen. Mitä? Emmekö me etsineet jo kaikkialta? Unohda heidät. Anteeksi, että huusin, Takeru. Takeru. Hän sanoi, että vain vilkaisisi paikkoja. Hän sanoi palaavassa parin tunnin päästä. Älä itke, Takeru. Sinä valehtelet, Takeru, älä itke. Ei. Yamato sanoi myös, ettei tykkää sinusta, koska olet itkupilli. Niin hän sanoi. Takeru. Niin minä tykkään veljestäni. Minä vihaan sinua. Lähdetään, Pikodevimon. Olet tyhmä nyt, Takeru. Niin tyhmä. Kurjuus. Valtias Etemon, missä olet? Valtias Etemon. Valtias Etemon. Oho. Jee! Vahvin mä oon! Vahvin maailmassa! Pidä komia! Etemon! Olette tervetulleita, jee, erittäin tervetulleita, jee. Tämä on Pakumonien kylä, eikö? Pakumonien kylässä on hyvä asua. Tässä kylässä on hyvä asua. Pakumonien kylässä on hyvä asua. Pagumonit eivät aivan täysikasvuisia digimoneja. He nauttivat heikkojen sortamisesta, vaikka itse ovat telkkureita. Sinulla on hyviä kavereita, eikö vain? Olet oikeassa. Se on varasto. Mikä tuo on? Näitkö myös nuo lennätinpylvät, Koshiro? Ei, en nähnyt niitä. Numemonit hylkäävät kiireesti laivaan. On vaarallista jäädä tänne. Ei ole järkeä. Onko sopivaa käyttää kaloja? Älä minulta kysy. En pysty vastaamaan tuohon kysymykseen. Minä tiedän ehkä vastauksen. Avaruudessa on eri ulottuvuuksia. Kuulitteko tuon? Ymmärrän. Kuka siellä? Minä.
Jos autatte minua, kerro missä taikaesine on. Taikaesine. Kuka pahus hän on? Se on Kokatrimon! Outoa. En pysty kommunikoimaan valtias Etemonin kanssa. Gavmon! Entomon! Tokamon! Missä valitut lapset ovat? Mitä? Se tyhjenee. Patamon. Minullakin on kiire. Joopa joo. Hoitele sinä se. Mitä? En minä osaa. Etemonin täytyy olla hullu. Luuleeko hän todella napanneensa meitä? Auts! Auts! Totta! Au! Au! Se on Kuvagamon. Kuvagamon. Hänen aseenaan ovat saksimaiset käsivarret. Ne voivat repiä rikki mitä tahansa. Hän on voimakkain kaikista Filesaarella. Agemon! Se on paljon voimakkaampi kuin muut tällä saarella. Se on tämä! Pyhä laite! Se pystyy tuhoamaan pimeyden voimat! Minä ymmärrän. Hienoa, minä osaan käyttää sitä. Tuo siis on Meramon? Minä palaan! Minä palaan entistä kuumempana nyt! Minä palaan entistä kuumempana nyt! Minä palaan! Minä palaan! Birdramon! Minä palaan! Minä palaan! Me kulutimme liikaa energiaa vai mitä? Mochimon, kiitos. Kosiro, shatutat minua. Oikein herkullisia sieniä. Syökää ne kaikki. Odottakaa. Paras keittää ne ensin. Vau, ne tuoksuvat herkullisilta, vai? Niitä ei ole vielä keitetty. Mene pesemään käteni.